What's up, guys? Welcome back to Lethal Company. Wait, it's not back to. Welcome to Lethal Company Hardcore Challenge. In this challenge, if one of us dies, if one of is if dies. Okei, mennään vaan sinne. Vaan mennään, jätetään tälleen, vittu kiinnostaa. Voit vetää se vippuu tosta. Sitä vippuu tosta! Mennään vaan vippua, jätetään tälleen. Ja meidän täytyy ottaa tosissaan ja olla tosi tryhardia, joten mä ostan meille blueboxin. Fuck you. Fuck you. Mut toi on meidän YouTuben intro oikeesti. Vittu mun stamina loppuu ku vittu muna vittu vatkates. Nää täältä. Fuck you, mä menen täältä. Fuck you! No fuck you! Oh hell yeah! I got an engine. Se oikeesti tos ostaa se. Oh. Mistä vitusta sä tulit? Ei mä oikeesti, mistä vitusta sä tulit? Oh fuck, ei kuka täällä on? Halo? Tää tapa mua. Mulla askele. Sut sinä oikeesti. Mitä? Tuu. Oh fuck! Oh. Tuu. Nonni mennään. Fuck you! Au. Mihin se... Mihin se on mennyt? Mä söin ne itemit, sori. Veikö se sen jo vai? Mä söin ne itemit. Ei vaan veikö se tästä oikeesti sen? En. Onks täällä jippiä jossain vittu? Okei, se vei sen joo. Hei, leikitään feikkiä tyyppejä. Kävele vaan vittu suoraan ihan turpakin, okei. Mikä on salasana? Beboppi. Mikä on salasana?
Ah, fuck you! Toi on reilua, hei! Se fuskaa! Korea. Fuck you! Open fucking salasana, vittu mulkku! Meillä on pikku ongelma tossa sit. Me ei voi niinku edes muokkaa tota, koska meidän nyt on sisällä paikka. Open the door. Open the door. Ei me mennään kuolettoon, jos et päästä meitä. Joo, kaikkea pitää. Täältä yksi kuolla. No niin. Se. Pira vähän tässä. Se vähän fuskas kyllä joo. Pira huijas. Miten? Ei katso mun liveä. Millä tavalla se on fuskaamista? Koska sit sä tiedät, että missä me mennään ja kaikkea tämmöstä. Mulla oli jäänyt se päälle. Ja vituut. Oli. Onko realistinen tavoite saada päättää 3. kertaa? On, jos me mennään nyt pois, niin on. Vittu sun kanssa. Nyt ei ole mitään. Ja miksi sä tiedät kaikki sinne? Okei, sit mennään. Joo, mennään. Mä läpi pohjasta. Fuck Oh, you!